Aistimetsän tarkoitus on tuoda aistielämyksiä lapsille. Siellä rauhoitutaan ja maadoitutaan ja tutustutaan erilaisiin aisteihin ja mikä on lasten juttu rauhoittua. Semmoisia asioita saa opetella. Kaikille päiväkodin lapsille, eli siellä on ihan pienistä eskari-ikäisiin käynyt. Aistimetsässä erilaiset eläimet ohjaa tekemään erilaisia aistikokemuksia ja siellä tunnustellaan, haistellaan, kuulostellaan ja nähdään kaikkia kivoja juttuja, mitkä liittyy hyvin pitkälti sinne metsään, mikä on täällä meillä Kemijärvellä aika oleellinen asia. Ja täällä meillä Kettu opastaa lapsia sitten aistien maailmaan, minkälaisia aisteja on meillä käytettävissä ja mitä täällä käytetään. Sitten täällä on kärpällä kaverit eksyneet tänne lumen keskelle ja lapset saavat sieltä etsiä eläimet ja tunnustella lunta. Täällä sitten on linnuilla erilaisia tehtäviä ja Tali-Tintti täällä aina sitten kertoo tarinaa lapsille ja mietitään, että mitähän se meille kertoo. Ja hänellä on siis omat linnunmunat hukassa ja niitä sitten etsitään täältä. Tutustutaan metsän tuoksuihin. Täältä löytyy erilaisia puiden oksia. Niitä katsellaan ja tuoksutellaan. Tämä on ollut lapsilla se mielenkiintoisin juttu, koska saa tulla veden kanssa leikkimään. Ja täällä tosiaan sammakkoäiti tarvitsee apua, koska ahven täällä uiskentelee ja sammakolla on sitten kudut täällä vedessä, niin sammakolle pitää kerätä ne sammakon kudut täältä turvaan, ettei ahven niitä nappaa. Metsään kuuluu retkeily ja menemme tuonne telttaan loppurentoutukseen. Siellä otetaan hyvä asento ja sadekepin avulla kuunnellaan sateen ropinaa. Ja semmonen on meidän aistimetsä.